Suomihan itsenäistyi 1917. Eli se on nyt 100 vuotta. Suomi. Talvisota. Ensimmäinen tietysti tulee kotimaa. Nokia tietysti. Tunnettu hyvästä rehellisyydestä kansasta. Porot. Joulupukki. Jolloin Valasan vannoo loput joukkoyksikköt yhteensä reilut 1500 alokasta. Kaunis maa. Valakalaisuus alkaa. Se on tosi tärkeä asia. Se on niin kuin mun isäkin on ollut talvisodassa, hän on taistellut niin kuin tämän vapauden puolesta. 4 vuotta oli siellä talvisodassa ja ne on ollut vaikeita aikoja ja arvostan sitä valtavasti, mitä he teki tämän maan puolesta. Ja se on mulle tosi arvokas asia. Alokkaat, asento! Nimitän teidät pioneereiksi. Onnittelen teitä nimityksenne johdosta.